Katsojien toiveuusinta Puhtaat valkeat lakanat palaa ruutuun ensi maanantaista alkaen. No voisi se kiekoilla siinä kaiket iltapäivät. Tulisi halvemmaksi. Jos et ymmärrä totella äitiäsi, sinun käy huonosti tyttö. Ja muista olla ryhdikkäitä ja iloisia. Näillä on se automaattisesti. Nyt se alkaa. No niin. Posket tehty puolukasta, kanaava tuppurasta. Ja silmät on siniset tähdet. Puhtaat valkeat lakanat. Ensi 10. Oikein hyvää maanantai-iltaa kakaa. Nimittäin Raikkaan perheen tarina toivottuna uusintana. Hetken kuluttua nähtävä ensimmäinen jakso on saanut ensiesityksensä vuonna 1993 ja sen tapahtumat tuovat suomalaiseen lähihistoriaan. Puhtaat valkeat lakanat näin maanantaisin, kesäkuun alusta 2 kertaa viikossa, maanantaisin ja tiistaisin. Ensimmäisen jakson nimi on Kirkkaita päiviä, sinisiä öitä.